Markku Tauriainen tässä on lähtenyt vetämään vielä kilometrejä 2011 harjoituspäiväkirjaan ja tästä vuodesta on tulossa ennätysharjoituskalenteri yli 1000 juostulla kilometrillä. Mukava talvinen luminen ilma. 1 aste pakkasta oisko tai 1 aste lämmintä, en ole varma. Muutama tunti uuden vuoden juhliin ja muistakaa olla rakettien kanssa varovaisia ja vähän niiden uuden vuoden lupausten kanssa myös. Niin kuin Andy McCoy sanoi, että sun täytyy olla varovainen niiden ajatusten kanssa, kun ne tahtoo toteutua. Tehkää hyviä lupauksia. Stay tuned. Roger and out. Oikein hyvää uutta vuotta 2012.